tää Tarven X3 täältä Movistar Planetista ja niin kuin varmaan huomaattekin, niin mun ääni saattaa kuulostaa vähän tutulta, koska mä oon entinen tää Ella, moi. Ja mä teen nyt siis uuden tyypin, koska mä en päässyt ikinä 13 levelille. Ja sitten, no yleensäkin niin, ja sit mä kyllästyn vähän siihen nimeenkin aika paljonkin. Vähän, niin aika paljonkin. Mä oon vähän outo. Vähän. Joo, no kuitenkin mä näytän tässä mun ekassa videossa tai tällä tyypillä, niin mä näytän, että mikä olisi mun mielestä tää hieno, nää kasvot. Älkää ihmetellä, jos mun koira haukkuu. Se haukkuu kuitenkin. Niin täältä Kliinikalta kumminkin. Niin täältä mä näytän, mikä olisi mun mielestä sellainen hieno. Sori, täällä alkaa vähän. Tai no hienoja kasvoja. Eka on toi, mä näytän ton jossain vaiheessa, tai miten sen saa sitten. Yleensä mä laitan ensin, jos mä laitan nää kasvot, niin mä laitan, ei se oo toi. Mä oon tyhmä. Se oli muistaakseni joku toi, sit mä laitan tän pinkin. Mä vaihdan sen täks. Tästä saa tällaisen luonnollisen, jossa ei ole niinku meikkiä. Ja niin. Ja sitten tietenkin tää silmäväri. Yleensä mä otan joko ruskeen. Ruska on täällä hieno tällä. Tai sitten tällaisen sinisen. Yleensä näissä silmissä mä otan sen, varsinkin tän ruskeen. Tämän. Sitten näitten kanssa mun mielestä sopii varsinkin noi pisamat. Sitten tämän väriset huuletkin mun mielestä sopii tän kanssa. Sitten nää on yhdet hienot. Ja näitten silmän väriksi mun mielestä sopii sininen. Sitten nämä pisamat, niin mä en oikein tykkää tän kanssa näistä pisamista kovin paljon. Sitten tästä näistä huulista olisi ehkä kiva nää. Niin olisi aika hieno myös. Sitten on näistä mä en oikein tykkää, mutta mä näytän täältä näissä, jos on tavis ja haluu, niin ne on ihanat, mutta nää olisi ehkä kivat, jos ne olisi ehkä siniset. Mun makuun ainakin siniset. Eli jos on tavis, niin ottaa sitten tän. Sitten laittaa tän ihan väriseksi. Eli tää on niinku mun mielestä hieno taviksille. Ja sitten on vielä se mikä mulla on, eli mennä tänne uudestaan, niin se tulee sitten. Eli ihan nää, joka saa sitten näistä ja sitten laittaa nää niin kuin tähän mustaksi ja nää mustiksi. Ja nää on ihan hienot ruskeana tai sinisenä, mutta mulla on nyt siniset. Ja niin, tää video oli sitten tässä. Ehdotelkaa lisää videoideoita ja näin. Eli moikka!